Noniin! Tervetuloa Liedon lukioon! Löytyy snäkkisautomaatti. Tästä voi ostaa safkaa, kun sitten Voi ostaa myös juotavaa. Voiks? Toimiiks? Tässä on muuten vessat. Täällä on aika monta vessaa. Tämä on auditorio. Täällä voi pitää esityksiä ja näytelmiä muille oppilaille. Oi Romeo! Romeo! Hei, alas. Tilaa riittää kaikki. Voi ottaa ihan lepi tää näin. Melkein unituppaa jo silmään. Voit tavata uusia ihmisiä. Mekin olemme nyt jo ystäviä. Joo. Kun on jano. No, taitaa olla jono jatkossakin. Juu. Tässä on hyvä motto. Kaikki erilaisia, kaikki samanarvoisia. Se pätee myös Liedon lukioon. Täällä on esimerkiksi psykologian tunti käynnissä. Joo. Liedon lukio tarjoaa hyvät opiskelumahdollisuudet ja oppitilat ja niissä on hyviä tykkejä ja muita hyviä Laadukas opetusmateriaali. Jatketaan. On muuten lisää vessoja. Ja löytyy myös tyttöjen vessa. Top secret, painaa Belle. OP-koho. Pääsette kerrankin näkemään, mitä kulissien takaa tapahtuu. Ja Liedon lukion opiskelijat on opiskelijan motivoituneet, niin tänne tullaan sit tulla. Vai säässä kuin säässä. Mutta ei pääjäässä. Pieni lukio suurella tunteella. Ja ihan vinkkinä vaan. Liedon Liedon lukio. lukio.